No niin, tervetuloa jääpallon MM-kisaa 2016 Uljanovskissa. Tällä hetkellä ollaan täällä Suomen maajoukkueen pelaajahotellissa ja lähdetäänpä katsoa millaiset olosuhteet täällä on. Eli joukkueella on oma hotellihuoneen kerros täällä käytössä ja ihan ok-tasoinen hotelli. Täällä on Kumpuja ja Janne Rintala. Lähdetäänpä katsoa. Täällä on näköjään pleikkari käynnissä. Mennäänpä eteenpäin. Katsoo täällä kahvihuonetta. Kautta hierontapalveluita löytyy. Näköjään mitään hoitoa käynnissä tällä hetkellä. Moro jätkät. Moro. Moi. Mennäänpä katsomaan, jos löydetään tuolta vielä joku hotellihuone, katsoo vaikka löytyisikö noita ensikertalaisia täältä jostain. Joo, ensikertalaisia saattaa olla vähän karummat olosuhteet yleensä. Ja lähdetäänpä katsomaan, täällä on Mustonen. Katsotaan millaiset olosuhteet Mustilla täällä on, kun poika paikalla. Joo, eipä näytä, aika tyhjältä näyttää. Kyllähän tossa ei hyvä nukkua on. Et se on tosiaan ekaa kertaa kisossa ollaan mukana, niin ne olosuhteet ei aina ole sit niin parhaat mahdollisesti. Lähdetäänpä vielä vähän eteenpäin. No niin, siinähän se Mustonen meneekin nyt. Mutta tosiaan tämän näköinen on maajoukkueen tilat tänä vuonna ja toivon mukaan siellä Suomessa seurataan ja kannustetaan, että vihdoin ja viimein taas mitali täältä mukaan otetaan, mutta joukkue on latautunut ja pari päivää vielä treenaillaan ja sitten mennään.